Mika PS4. Sori, jos mä nyt teen tällaisen maineen. Mä oon kertoa tämän päivän video vai smoothie haasteen, että mä en niinku oi kyllä aika. En oo ikinä kokeillut koskaan. Voin sanoa, että siitä tulee erittäin huono olo. Että en halua oikeesti sellaista tehdä enää ikinä. Mutta älkää tehkö työkään ihmiset ikinä sitä kotona. Mä en halua, että jokainen oksentaa sen jälkeen. Et voin sanoa.